rekkautani, jumalauta toi Kenchillä kyllä ultil noita junia. Mitä? Minä jään sinne, minun ultil, mikä tää on. En mä tiedä, jos tallentaisinko mä tosiaan, kun toi oli niin huono. Double kill. Kyllä, ei ollut, se oli mun potki, tallenna sen. Mä jäädytin sen, mä teen potki. Okei. Nice. Good job. Play of the game. Ai vittu, tarkka huuhki. Se oli seinä se peiltäkin. Kaikki mitkä voitettiin oltiin kaikki hengissä. Ota niin ja vie käteen. Oh, vedä käteen kun otan se. Ota se siitä jo. Astuu. Herra, isä ja varjele. Mä sain Kenzi potki. Ei kun potkin, kun ton ulti. Mut et kerennyt käyttää vai? Ei. Moti tonne liekeis. Niin me yritsii kuin pesto. Ei voi sen kuin pesto. Vai? Priestis sä kiinni. I do not understand. I am a target. I do not hit that. I climb them all. I'm a little skrrl. Skrrl boy. Ota se siitä. Niin niin. Mä haluan samat housut kuin sullakin. And I freeze in game. Did not for the expect that. Is the ninja kattokaa, pay. Kattokaa pojat, ketä täällä on täällä valikos. Kattokaa, hey, ei hailkaa. Oh. Yes. se oli sit semmonen. Kultaa. Hopeekulta. Lutero boxero! Toivottavasti Henkka saisi lespana. Nice! Kyllä. Joo, se sai pommittaa aika kivasti. Mä vaan ajattelin, että mä en oo käytän tuon ultin, kun ei tässä muuta paljon. Ne meni aika hyvin nippuun siihen. Nice! Sick! Nice! Uut ult. Very great! Annuliini. Annulioita hommaa. Mä en kyllä anna täysiä pisteen matsille, ne pelas niin huonosti. Ne pelas kuin me parhaimmilla. Joo. GG. Jihaa! Pupupupiu! Blackbearer. Ja Vardy. Hai. Play of the game. What? Eish. Tää on varmaan se sun ultti sinne, kun sä oot tunnettiin. Hei. Tää oli se, kun se tuli tapuun, kun emme pystynyt tekemään mitään. What? Okei. Okay. Autoi sitten lipun kantajaa, mut... En anna symmetä. Koko vastapuolen tiimi lähti tyhmät. Oho. Adjuplogio! Hyvää! Kippo otti juuri äsken itselleen diiva potkon. Miltä vähän vaikuttaa? Yeah. Ei, mä en oo siellä vielä, älkää vielä voittako. Mä haluan huivui sen. Anteeks! Olisiko pitänyt juosta karkuun? Olis! Cheers, love. Cheers. Kaksana. The kippa is here. Hei. Tätä mä en koskaan usko näkemään. Nerf this! Siitä tuli boosti poski. Quadruple kill! Amazing! Mulla on kippokaa äänestyksessä tupladiivana. Hyvä pojat. Tääkään en uskonut heti näkeväni. Pointless! It's all pointless! Disgusting! Hetkinen, me voitettiin vai? Eiku tasapeli. Joo. User entered your channel. Hukkuu.
Minä tulin. Kukko ruotsi. Minä tulin. Tarkoittaa pippeli. Ai jaa. Oi. Ai saatana. Täysin random shotti suoraan Traceriin päähän tuossa viimeisellä sekunnilla. Play of the game. Oi! Se meni aika näppärästi. Tänne ei tulla! Minun maitani! Nice. Oikein tulle meille. Hyvää työtä. Killumi! Ei tarvittu hiileri. Ei tarvittu. Ei vaan muuten. Kultakillei opiskilta ja... Oi! Jep. Tää mä tän kaa. Tää se alkuhyökkäyn tarma. Juu. Joo, niin näköjään. Mä tapoin yhden. No kaks. Patsurva parappa. Se on ihan ok. Sillä on niin hyvä nimi, että mä annan sillä. Nimenkin. Me noitten varailun ai niin Henri, sä voitit naiskisan. Tasan, sä saat 2 pistettä. Siinä on tasan 15 naisia. Joo vai? Kyllä. Herra isä. Niin vähän. Joo. Mitä minä teen kaikilla tällä vallalla? Äläpä. What? Hei, oi, nois. Nois. Mitä? No sä pelasit meidän pointin tässä vaiheessa, kun... Tää oli hieno kyllä. Ei, kun tää oli Kippon triple. Joku huusi siinä, että se on... Joo, siis mä pidin Kippoa tossa hengissä ja Kippo heitti tohon Die Die Die, muistaakseni. Se oli kyllä hieno. Ei tullu niitä paraheissa, mä okei, varas. Hei! Ei tullu ysiä siinä ollaan. No, täytyy varmaan nyt heivata sitten tässä kohtaa. Joo. Play of the game. Aim 100. Hyvä aim jo. Aika moinen potki. Hyvä se. Hei! Hyvä Henri. Jep. Oliks se? Ai toi se, kun mä heitin Raini alas. Siinä meni joku toinenkin, 2 meni alas. Kato joo. Bye bye. Heti sitten. Nois. Mut sit mä olin, et muista. Kai sä otat tän nauhalle. Ehkä. Ehkä mä en tätä munaa. What the actual fuck? Kuule. Mitä? Mitä? Siik! Toi oli ehkä huonoin ulti ikinä, että eikä ollut! Se ollut. Oli just hyvä! Plus, että se todennäköisesti kartoitti sitä ympäröivää tilannetta, mikä siinä oli. Oi, oi, oi. Ja sit mä sanoin vielä ulti, mä tarkoitin potki. Diva, bitch. Boo. Nice! Tosiaan, mulla oli sen, mun diva vastaa sen diva tuolta takaa. Ja sit siinä kävi niin, että se oli voitoli. Mä tiesin, että mun diiva tulee räjähtää, mutta mulla oli ultti valmis. Kato tätä. Nice! Ei! Voi vittu! Haista perse! Toi on kyllä hienoa, ei voi muuta sitä. No mut sä olit toiseksi paras. Oliko? Nice! Mulla oli teleporttikin tuossa vitu perillä. Tonni. Kato mihin mä löin ton teleportin. Juu mä näin se kysi. Kuka meistä ei edes kuollut tässä näin? Mä kuolin kerran. Loppuperinäis. Kukaan ei kuollut, koska mulla oli revive valmiina, mutta en mä voinut revivata kettää. Nice! Sulla on parahipäivä tänään. Toivottavasti meillä vaan lennettiin henkan kakuiluun. Tää oli se, kun sä sanoit, että se ei mukaan se trissi kuollut.
Tuossa sä sanoit, että se vaan juoksi sua ympäri ja minä tapoin sen. Hyvää työtä. Kato, niitten anas nipas, meit ne mä snipasin takaa. Hyvä. Sit possu hukkas sen jälkeen tuolla. Ei ollut kyllä kovin kaksinen. Jutkö. Ei ollut. Mut mä sain lootbox. On tärkeämpää. On tärkeintä. Mulle potki saattoi tulla. Ah, nice. Victory. Ei välttämättä, ei se kovin kummonen ollut. Mutta se vittu, et oli, oli kyllä hyvä Raini. Oli ilo hiiltä sitä. Hyvä Toni. Moi moi. Tää on ihan huono. Tämä ei ollut toinen marat. Tää on tää, katsotaan tätä Raini partaa. Ah, siellä oli se sombra, okei. Olipas taas omituinen. Olisi ihan huvittava, mutta eihän toi nyt mikään play of the game. Jep. Olten kuur! Rokset, siitä tulee play of the game. Tulee eliminen koko ajan tuossa lopussa. Hetkinen. Miks tästä? Alle spalle! Miks tästä? En mä tehnyt tässä yhtään mitään. Mulla oli oikeesti hienojakin hetkiä tossa. Mitä vittua? Okei. Eiköhän siihen pitää lopettaa sitten. Tuleekohan mun nyt Play of the Game Tracerin? Toivottavasti ei. Hurraa! Oh, no. Hurraa! Oikein play of the game. Odota! Noin. Bumps away! Nice! Skills! Pakko äänestä. Awesome! I'm on fire! Se kosti. Moi, mä olin oikeesti edes. Se meni hyvin. Se meni kyllä. Se oli puhdas. Mitä? Miksi? Hyvä kippo. Mä en nyt ymmärrä, että miksi. Täällä, joo. Ammut sitä kaksi. Henri vei sen pois sun takaa tässä. Tässä tapoit, joo, mä olin sun perässä. Oliks tää play of the game vai? Okei. Okay. Semmosta se on. Mm. Life is life. Mä en nyt ihan suoranaisesti pitäis. Mistä me toi, että Reno äänesti itteäs? Laboksi. Oli se. Vittu, mikä laistelu. Yes, yes, yes. Hieno emote, ehkä se on loppu. Tuli hidastus just sopivasta. Hyvä, Henri! Oi, hieno. Se, kun mä heitän Rainin kuiluun. Että se sun... Oh, joo. Enne. Noi. Ai helvetti. Kuilu oli täytetty vihollisilla. Se oli ihan niinku... Mä anna Brainillä ihan sitä varten vaan, että se teki just niinku me sanottiin, että nyt sinun täytyy muistaa heittää ne kuiluun. Joo. Vittu, se oli muuten vaikeaa. Muistaa. Play of meni game. Vähän hätäilystä loppu, nais. Oisit nähnyt mitä hätäilyisikin oli. Oi kauhea se. Oi hieno. Oi hieno. Nais, Sini. Tää hiil. Vittu mitä säpinää siinä lopussa oli. Mä juoksin vain sitä kärryä ympäri ja hiilasin. Tosi hieno sieltä, Sini. Hei! Divi. Mitä vittua, mä olisin vieressä. Niit ne oli kaikki, mä katos siin. Fuck. Tervä Rolter. Hei! Hei! Jaha! Selvä. Pys. Pys. Nice. Tosi hieno. Voi voi.
Mutta se oli pirun hieno silti, mitä sä pidit silloin lopussa, kun sillä oli se saitse päällä sillä soltulla. Niin joo. Mä näin sen kilkamista vaan, niin se joutuisi katsomaan ihan muualta targetteja, kun se ei saanut vaan muttuisi ohi. Mut mä sain sen pilotin tapettua, juu. Ai, Raini tulee keskellä, sillä oli ihan vähän joo. Mä sain Raini pois. Jes, mä tapoin Proteri! Hetkinen, kippotat Reissin Raini ulti, what? Jepii! Kyllä. Mä ajattelin, että se on nyt oikea paikka tehdä se. Se oli on oikea paikka. Että on niin pelleily. Mä en tiedä yhtään miten pelata ja silti mä tapoin paljon porukkaa. Oi, nice! Nice. Mä ajattelin, että kippu sellaista Reissin kaa tosta lopussa. Nätti. Ei tai tärkeämpi kyllä. Niin oli, ehdottomasti. Juuri no, me man. Saatiin se toskulla. Good job, man! Oho, nätti saa. Annan silti kippuun. No se jotenkin huomas, kun tuli jotain tuttua. Toisin sanoen, mä en kuollut kertaakaan. En mäkään, mä en kuollut kummassakaan kertaakaan. Hämmentävää. Play of the game. What? Nice! Oi jumala. Oni. Komia. Tää on ehkä huonoin ikinä. Nice. Edelleenkin just se damagea tekee kupien perkele. Sit kuosuu. Näki taas kuka on diiva meidän. Pääsee kuselainenkin. Se on positiivista. Se jos joku on. Se oli ihan hyvä matsi kyllä esille. Oli. Mielenkiintoiset klassit kyllä. Jep. Herran jumala sä seikkaa perästä. Ei mä pelasin itse mieltä, sen on aika hyvin äsken. 34kin likeä. Voi voi. Se on aika kova. On. 34 turret killsi Gabiolle. Mulla on enemmän itselläni sit siihen päälle. Like pääsee 2-1. Henri, onko se taas saukko? Vähän. Ai saatana. Oho, mikä kaksi erää. Huhhuh. Play of the game. Nice. Nice. Nice vittu fuck ja kaikki mitä pingoja ikinä on. Ei niitä oo tässä videossa. Niitä ei oo potkia. Tulee olemaan. Ei puhutu kippa play of the game. Jep. Boom. Finish. Get out the way. Se oli semmosta sit se. Mm. Hei! Hyvä Henri! What? Lifesaver. Oli vaan silmä. Ja sun silmä on vaivaa. Hyvä kysymys. Se on murtanut. Mitäs se on no oli vaan simple game. Tapoin Rainin. Hiukan mielenvikainen, kun täällä on jotain kummituksia sen ja sä huidon niitä. Hyvin se meni, älä siitä nyt yhtään. Play of the game. Mitä? Yay! Mitä? What? What? No, mitä se kun mä sanoin kattokaa? Krats. Kornar, joo. Mitä? Voi voi, minä menen nyt nurkkaan tästä häpeämmältä. Mä vaan tulin niiden tapaan ja tapoin ne kaikki. Mut kai sä edes tähtäsit vähän. Eh. Mä pidin vaan vasen nappulan pois. What did he just say? Jep, se oli tää loppu. Mä vaan tulin ja tapoin joo, kaikki. Joo, mä olin sun mukaan täs. Minne ne kuoli. Meitä on täällä symmetroja. Minä äänestän kyllä kippaa. Eiku siniä, mikä toi on? Tuuu. Mä oon täällä nyt. Mä olin niin huono. Kyllä sä olet ihan hyvä. Sun täytyy vaan itselle antaa tunnustusta enemmän.
Sun täytyy koskettaa itseäs yhdestä tissistä ja puristaa ja sanoa, että mä olen ok. Kummasta? Oikeasta. Mä olisin sanonut vasemmasta.